nyt on kytkin laitettu. Tuo työsylinteri piti toiseen kertaan. Tai siis tuo pääsylinteri kasata se. Siellä on semmonen siimmilevyksi nyt sanotaan sitä, joka tulee lukkorenkaan taakse, niin se ei ilmeisesti päässyt tarpeeksi kauas mennä siinä, niin ei saanut korvaus jarrunestettä järjestelmään ja sepä sitten oli ilman polkemista ees taas. Nyt se on laitettu sinne ja ilmattu tuo kytki ja täytyy sanoa, että on melko onneton ilmata, kun niin pienestä reiästä tulee se korvaus jarruneste, niin tätä ei samalla lailla pysty kuin autoa niin ilmaa, että poletaan ja kun on paine, niin päästetään. Käytännössä pitkä letku tai sitten vastakkaiseen suuntaan olisi tänne laittaa jarrunesteitä. Nyt letkun nosti jarruneste säiliön tasolle ja annoin olla auki. Sieltä tuli ilmaa ja välillä pumppasi. Ees taas tekee humpausliiket, laitoin kiinni ja pumppasin sitä ilmaa, tuli tuonne. Ja nyt siellä ei ole ilmaa. Aika hyvä. Pitkä liike on ja siellä on kans tyhjää koko ajan päällä. Se oli säittynyt niin, että siinä oli vähän jännitettä ilmeisesti, kun sitä ei ole saatu tuota toimimaan. Tännehän se vuoti kans sisäpuolelle, mutta nyt se ei vuoda. Nyt öljyä kartanolle ja kytkin koppaa vähän pestä tuosta